Konserttisalissa ja mulla on seuraavana täällä Raymond Cox ja Janne Lain. Kyllä. Tervetuloa. Ja tää on konserttimestari. Konserttimestari. Joo. Ja Käyrä Torvisti. Joo, kyllä. Käyrä Torvon äänijohtaja. Okei. Ja teitä on enemmänkin myös tässä konserttiin tulossa Käyrä Torvisteja. Kyllä. Tässä on tämmönen harvinainen saattaa olla jopa Suomen ensi-ilto ja 4 luonnontorvea, Leopold Mozartin metsästyssymfonia ja sitten Haydnin symfonia numero 31, Hornsignal. Okei. Raymond Cox, mistä tämmöinen metsästysaiheinen metsästyskonsertti idea sai alkunsa? No, kyllä me olemme puhunut tästä ideasta tosi pitkään, että se olisi kiva niin käyttää enemmän niistä luonnontorveja, kun meillä on tietysti niin kuin orkesterissa jo 2 luonnontorvea ja siellä on hienoja teoksia, missä kuuluu niin kuin enemmän. Että se oli just tarkoitus niin kuin käyttää niitä torveja niin paljon kuin mahdollista. Okei. Ja kertoisitko vähän näitä teoksista, että minkälaisia on nyt tulossa sitten? No siis ensin tietysti on se Leopold Mozartin metsästyssymfonia, mikä on sellainen vanha klassinen symfonia. Siellä sisällä kuuluu tosi paljon metsästysaiheen ääniä, mitä kuuluu ehkä enemmän niin kuin torvesta kuin mikään muuta. Että vähän sitä se yrittää kuvailla sellainen idea, että oli joku metsästysryhmä metsässä niin kuin jahtamassa. Ihan mitä sattuu, mutta joo, mutta on vähän sellaista. Se on eräänlaista kommunikointia, koska tietysti tämmöisen torven ääni kuuluu aika kauas, että siellä on, annetaan signaaleja, että täällä ollaan ja täältä ollaan tulossa ja niin edespäin. Joo. Mm. Ja se toinen kappale, se Symfonia, Haydnin 31. symfonia, on sellainen, missä Haydnilla oli 4 torvia käyttävissä ja hän haluaisi niin kuin pitää sellainen niin kuin juhlava symfonia, missä käytetään niitä niin paljon kuin mahdollista, että se vähän niin kuin juhlata, että meillä on 4 torvi paikalla ja niin poispäin. Että. Okay. Haydnin koko tuotannossa montas niitä symfonioita nyt olikaan? 104. 104, joo, niin 3 symfoniassa on 4 käyrätorvea. Niin, että ei tapahtui kauhean usein, että kiva, että tulee sellainen niin kuin, tilanne. Joo, se kuulostaa aika hienolta. Ja minkälainen, minkälainen merkitys metsästämisellä oli sitten Haydnin ja Mozartin aikaan? Miten se on kuvastautunut näihin? No, se oli aika kevyt idea, missä oli, no, mitä voisin selittää. Se oli aika suosittu aihe siellä. Niin musiikissa metsästysteemat, kyllä. Joo. Ja tietysti kaikki niitä rikkaita, prinssiä ja niin pois, keisarit ja kaikki niistä, ne tekee siis ne metsästä niin kuin harrastusta. Että se oli kiva, että orkesteri pystyi soittamaan vähän niin kuin teemamusiikki niillä. Että niin pois. Itse asiassa se 3. kappale, mikä on siellä ohjelmassa, toi Mozartin pianokonserto, vaikka se ei liittyy sitä metsästys aihe, mutta siellä on aika paljon samanlaisia ideoita tai samanlaisia kuvia siellä sisällä, että se on aika lähellä sitä toisen 2 kappaleita. Ja konsertissa oli myös teemana luomua, olkaa hyvä, niin mistä tämmöinen idea, miten se esiintyy tässä? No, se tuli oikeastaan minulta, me kutsutaan näitä luonnon instrumentteja, koska
näissä juventteille, nämä perustuu luonnonsävelsarjaan. Eli jokaisessa äänessä, mikä me kuullaan, niin soi koko luonnonsävelsarja, kaikki äänet. Ja ne tihenee, mitä korkeammalle mennään. Ja me kutsutaan näitä luomutorviksi. Ja siitä tämä oikeastaan tämä luomua, olkaa hyvä, tuli sitten. Että saavat todellakin luonnonmukaisella, ei nyt biodynaamisesti viljellyillä soittimilla, mutta luomu suot soittimilla saavat tuota kuulla nämä teokset. Okei, kuulostaa aika mielenkiintoiselta sitten. Ja tässä on tässä konsertissa on mukana myös niin kuin luonnontorvi ja barokki patarumpu. Niin minkälaisia muita soittimia täällä sitten on niin kuin luonnollisesti? Luonnolla. No siis kun tämä luonnon soitin, eli se tosiaan se on lähinnä näissä vaskisoittimissa, puhutaan luonnon torvesta, just nimenomaan sen tota, sävelsarjan takia. Mutta onhan meillä sitten huilisti soittaa puuhuilulla, joka on siihen aikaan ollut. No okei, oboet, fagotit on nykyaikaisia, mutta ne on aika lailla samanlaisia kuitenkin, mitä ne siihen aikaan on ollut jo. Joo, siellä ei oikeasti vaihdeta soittimeita ollenkaan, mutta vaihdetaan se tyyli aika paljon. Että siellä kuulostaa vähän enemmän kotoisin niistä luonnontorvin mukana. Ja sitten kaikista mielenkiintoinen tällä viikolla tai tuleva viikolla on just siitä solistin soitin. Nimenomaan se on sellainen fortepiano, mikä on nykypianon isä. Se on vähän erilainen soittime ja siellä on tosi jännä ääni, mikä tulee vähän hyvin erilainen, mikä nykyään näitä isoja Steinway sitten kuuluu. Ja siellä on, se on tosi harvinainen niin kuin käytetty Suomessa tai missään muualla. Että tämä on erittäin hieno mahdollisuus niin kuin kuunnella jotain erilainen pianokonsertusta. Ja tätä pianoa soittaa Katja Hakkila. Ja Tuija Hakkila. Tuija Hakkila. Joo. Hän on tulossa soittamaan meillä. Se on asiantuntija. Professori. Joo. Että hän tietää se soitin erittäin hyvin ja nimenomaan se on tuomassa oma pianon mukaan. Että se on nyt hieno mahdollisuus sitten kuulla jotain erilainen. Kyllä. Aika hienoa. Ja. Janne, kertoisitko jotain omasta tästä sun roolista nyt tässä konsertissa? No, tosiaan näissä Leopold Mozartissa ja Haydnissa on tämä neljän luonnontorveryhmä ja luonnollisesti olen kasannut sen hyvistä tuntemistani luonnontorven soittajista. Siellä on Miska Miettonen, joka on Helsingin kaupungin orkesterista, Jouni Suurna, joka on Tampereelta, Tampereen orkesterista, ja sitten Maria Luhtani, jota on täällä Kotkassakin paljon minun kaverina nähnyt, on tällä hetkellä Kansallisopera-orkesterissa. Ja kaikki ovat myös sitten niin kuin perehtyneet tämän luonnoninstrumentin, luonnontorven soittamiseen. Ja no, idea tosiaan on jo muhinut vuosia, olen aina halunnut soittaa tämän Leopold Mozartin, koska se on niin hauska. Mutta sitten siihen mukaan sitten saatiin oikeastaan tämä koko konsertti, eli tämä Mozartin pianokonsertto ja sitten tämä Haydnin tota, symfonia Horn Signal. Ja minkälaisessa roolissa nyt tämä luonnontorvi on tässä? No se on aika isossa roolissa kuitenkin. Kuulijat voivat tulla kuuntelemaan ja miettimään, että kuinka isossa roolissa. Puhutaan joissakin kirjallisuuslähteissä tämä Haydnin Sinfonia 31 mainitaan jopa konserttona neljälle luonnontorvelle. Että en tiedä, ehkä vähän liioittelua, mutta kyllä siinä on tekemistä oikein ihan riittävästi neljälle soittajalle. Joo. Miten luonnontorvi eroaa sitten muuten käyrätorvesta muuta kuin, että siinä ei ole näitä? No ei se oikeastaan, tosiaan venttiileitä ei ole. Ja esimerkiksi tämä mun instrumentti on kopio sellaista 1800-luvun alkupuolen soittimesta. Ja niin,
eroa sillä, että ei ole venttiileitä. Kello on ehkä vähän pienempi, ääni on totta kai erilainen, pehmeämpi, syvempi, koska vaan sama putkipituus koko ajan tässä näin. Okei. Entäs tämä äänen muodostuminen sitten ilman venttiileitä, miten vaikeaa se on sitten? No siis periaate on ihan sama, että niin kuin venttiilitorvessakin, mutta sitten tietysti se, että sieltä löytyy ne kaikki äänet, niin mä voin demonstroida tässä, eli se luonnonsävelsarja. Siellä on ne äänet, mitkä siitä löytyy. Muita ei löydy. Mutta kuitenkin säveltäjät ovat halunneet sinne tietenkin muita ääniä. Niin silloin me käytetään sellaista tukkeamistekniikkaa, eli tämä käsi on täällä kellossa, niin kuin käyrätyrissä yleensäkin. Mutta sitä vähän tukkimalla ja auttamalla siellä, niin saadaan eri ääniä. Niitä sitten rupeaa löytymään, kun aikansa etsii, mutta se on sellaista tarkkuustyöskentelyä ja oikeastaan aika pitkälle laulamista. Pitää laulaa, kuunnella ne äänet kohille ja niin edespäin. Joo. No, minkälainen rooli tämmöisellä luonnontorvella on ollut sitten maailmassa? No, käyrätorvet on ensimmäisenä ehkä barokin aikana on ollut. Barokkitorvi on ollut vähän erilainen. Sitä muun muassa on soitettu niin, että käsi ei ole kellossa ja ääni on aika lailla erilainen. Mutta käyrätorvi yleensä on oikeastaan semmoinen yhdistävä tekijä orkesterissa. Eli se toimii niin kuin jousien ja puupuhaltien siinä niin kuin välimaastossa, luoden sinne sitä harmoniaa toivottavasti. Ja myös sitten tietysti justiinsa esimerkiksi metsästysaiheessa totta kai, koska siis tämmöiset torvet on ollut, metsästystorvista puhutaan alun perin myös, niin signaalisoittimia. Eli silloin kun on tarvittu voimaa ja kovasti ääntä, niin silloin on laitettu sitten käyrätorvet ja trumpetit asialla myös. Hieno. Ja sitten tämmöisiä erilaisia kysymyksiä, että oletteko käyneet metsästämässä ja harrastatteko metsästystä? En ole itse käynyt ikinä Suomessa tai Amerikassa, että se on ihan uusi asia minulle. No, minä metsästän riistani tuolta kaupan tiskiltä, mutta kyllä harrastan. Harrastan metsässä liikkuvista muutamia lyhyitä vaellusreissuja tällaista näin, ja erämiestaitoja tietysti pitänyt yllä, mutta varsinaista metsästystä en ole kyllä harrastanut. Okei. Haluaisitko kertoa jotain vielä, mitä minulla on jäänyt kysymättä? Mitä te voisitte haluaa tästä konsertista kertoa? Kyllä aika paljon on sanottu, että täällä on hieno konsertti, hieno idea, mikä varmaan on niin kuin mielenkiintoinen yleisölle, että voisin suositella, että tulkaa konserttiin ja nauttimaan sitä musiikista, koska siellä tulee jotain, mitä ei tapahtu joka viikolla niin kuin tässä konserttisalissa. No, mä voisin lainata Matt Venturesin Riku Rantola, että tämä on hyvin päräyttävä kokemus. Oikein paljon kiitoksia ja oikein paljon onnea konserttiin. Kiitos. Kiitos paljon. Kiitoksia.